Eli 5 tilaajan kunniaksi mä teen 5 faktaa musta videon. Let's start! 1. On tyttö. Kaikki varmaan hoksissa. Jo. 2. Mulla on ruskeat hiukset. 3. Mä oon tänä vuonna syksyllä 9, eli siis 10, eli mä oon vielä 9. 4. Mä asun Helsingissä. Ja 5, eli viimeinen. Ja mulla on vihreät silmät. Voi ei. Tahuas jo. No mutta kuitenkin. Eli hyvä kun katsoit ja aika lyhyt video. Sillä takia koska oli vain 5 vuotta. Sitten kun mulla on 10 tilaajaa, niin silloin mä teen taas spesiaalivideon. Ja silloin 10 faktat on 15, sitten taas 15 faktaa. Ja se varmaankin ymmärrätte sitten tämän kiertokulun. Kiertokulun. No niin, tulihan se sieltä. Elikkä joo. Moi moi, moi moi, moi moi, moi moi. Ja 1 fakta vielä 6. Vaikka ei tulekaan 6 tilaajaa. Mä oon outo.